Perä-Aleksi oli lähtenyt poikansa Arman kanssa oravamettälle. Se oli ennen sotia. Armas oli silloin vielä pieni poika. Se oli talviaika. Ja suksilla tietenkin. Ne oli jahtaamassa tuolla Kaikoselän ja Akanvaaran puolella niitä oravia. Perä-Aleksilla oli aseena yksipiippunen husuvarna. Ja orava panokset tietenkin siihen. No niinpä tuli semmoinen pikkunen kumpare vastaan. Siinä oli vähän puutakin ympärillä. Siinä semmoinen reikä, joka oli sulanut reunoista. No niinpä Aleksi työnsi siihen saua ja vähän sitä tavoskeli. No sieltähän pele mahti karkuun. Ja ei muuta kuin kohti. Aleksi lähti hihtamaan vähän, mutta ampui sitten sillä haulikolla takapäin, kun karhu oli melkeinpä pystyssä. Armas poika lähti huuon kanssa siitä sivakoimhan kauemmas. Kun ei ollut parempaa asetta, niin ei Aleksi tietenkään tohtinut jäädä katsomaan, että miten siinä karhulle kävi. Niinpä ne lähti suoraan hihtamaan suvantoa kohti. Seuraavana päivänä lähdettiin Mattilanaapin hevosella katsomaan, että miten siinä oli käynyt. Siellähän se oli karhu. Kaukaa jo näkivät, että on se kuollut, kun sillä oli kuurassa turkki. Sitä oli mennyt kainalosta se haulipanos sisään. Ne löi sen karhun rekehen ja aapi lähti ohojaamaan hevosta suvantoa kohti. Kitisen jäällä aapille tuli kylmä ja se oli, että menisi tuo hevonen lujempa. Eikö se etes pelkää tuota karhua? Aapi hiero kinttaja siihen karhun nahkaa ja vei sitten sille hevoselle turvaa eteen, että se saisi ihan kunnolla karhun aju. Ja silloin lähettiin suvantoa kohti tulehtua. Aapi sanoi, että hänellä oli vielä hevosena se piettiä, niin kyllä tultiin äkkiä suvantoa.